Istuin baarissa ja elämääni pohdin. Eessäin kloppiana tunteen sirpaleet. Päivä iltaan kallistui ja jossain kohdin nuori nainen kysyi multa, mitä teet. Ja hän piti pienen saarnan, antoi halvan lehtisen, mutta multa ohi meni kaikki muu. Hänen puheistaan kuulin vain sen lauseen viimeisen. Jos hän tulee tänään, mitä luulet sulle tapahtuu? Jos hän tulee tänään, taatusti hän ymmärtää, miten mies voi ystävänään pitää baarin hämärää. Jos hän tänään katsoo muuhun, näkee miehen nurkassaan, niin hän tietää mistä puhuu, vaikka sano sanakaan. Nainen lähti pois ja yksin jätti minut, niin kuin jättäneet on kaikki toisetkin. Ehkä huonosti on heistä huolehtinut, ehkä muut on huolehtineet paremmin. Mutta uskon silti vielä onneni mun kääntyvän, että joku minustakin välittää. Eikä kukaan tiedä milloin elämääni astuu hän. Jos hän tulee tänään, toivon tällä kertaa hälysiä. Jos hän tulee tänään, taatusti hän ymmärtää, miten mies voi ystävänään pitää baarin hämärää. Jos hän tänään katsoo muuhun, näkee miehen nurkassa, niin hän tietää mistä puhuu, vaikka sano sanakaan. Jos hän tulee tänään, taatusti hän ymmärtää, miten mies voi ystävänään pitää baarin hämärää. Jos hän tänään katsoo muuhun, näkee miehen nurkassa, niin hän tietää mistä puhuu, vaikka sano sanakaan.